Kytöpuisto on vanha koulutontti. Tällä sijaitsee Kytöpuiston koulu. Ja se on menossa korjaukseen ensi vuonna ja sitä varten on rakennettu tänne väistötilaa. Ja sama väistötila tulee toimimaan jatkossa myöskin 2 muun koulun korjauksen aikana. Adapte on valikoitu tähän koulun rakentajaksi ihan kilpailutuksen kautta. Että hinta ja laatu kohtas sen verran hyvin, että päädyttiin heihin. Modulaarinen rakentaminen eroaa ehkä suurimmaksi osaksi siinä, että on paljon nopeampaa ja sitä kautta sitten tietysti niin saadaan nämä läpimenoajat tämmöisille kohteille hyvinkin lyhyiksi. Tämä on yksi meidän suurimpia kohteita, mitä on tähän mennessä toteutettu ja erityispiirteinä tässä oli se, että tähän toteutettiin erityisopetustilat, laitoskeittiö ja liikuntasali. Tässä rakennuksessa on käytetty A16-moduuleja ja ne mahdollistaa sen, että opetustilojen huonekorkeus on huomattavasti korkeampi kuin normaalissa moduulirakentamisessa. Vastuullisuus ja kiertotalous on huomioitu projektissa siten, että kaikki syntyvät jätteet kierrätetään, mitä täällä syntyy, ja lisäksi sitten nämä itse rakennukset on kierrätettäviä ja uudelleen käytettäviä.